Hän on nimeltään Raita. Hän on koiras. Nuori koiras. Voi olla, että se vielä vaihtaa tuon kuorensa. En ole aivan varma. Mutta sillä on valmiiksi jo tällaiset uroksille päähän kasvavat tällaiset ikään kuin taistelusarvet. Ja tässä on antennit, ne on yllättävän, antennit, jotka on yllättävän niin kuin hiljaiset nyt, että yleensähän ne tuolla viuhtoo ja veuhtoo, varsinkin öisin, kun ne etsii kaikenlaisia hedelmiä ja muita pudonneita maasta. Tämmönen Madagaskarin sihisevä jättiläisskorpioni, tähän niin kuin on peräisin Madagaskarilta. Ja me ollaan koitettu pitää niiden terraario semmoisena Madagaskarin maisena, että minkälaista siellä olisi. Eli aika semmoista kosteita on ja erilaisia kasveja siellä, ja niillä kasveilla on myöskin se tarkoitus, että se pitää sitä kosteutta siellä niin kuin tasaisempana. Ja näillä on jännä juttu noissa, ei nyt ihan justiinsa tässä näy, mutta näillä on jännä juttu noissa niiden jaloissa. Niissä on ikään kuin semmoiset pikkuruiset imukupit. Ja sen takia ne pystyy ihan täysin kiipeämään lasissa. Ja olemaan aika ylösalaisin, mä tuun tähän luonnonvaloin paremmin. Näin, tässä. Raita. Sitten meillä on musta. Sitten vähän semmoinen rubiininpunainen. Ja sitten tää, ja sitten vaalea. Joten vaalea on blondi, tää on raita, kun tässä on raidat. Rubi on semmoinen punertava, ja nega on sitten täys musta. Minähän jätin toki ton terraarion oven auki, että hän pystyy sitten kavereita huutaan, että auttakaa, auttakaa, minä olen täällä. Nämä on tosi helppohoitoisia. Ja me ollaan mietitty, että kun meidän nämä herrasväki ihmenneloset on niin kuin tämmöisessä kopperoisessa. Näin. Tämä näyttää pieneltä, mutta on oikeasti ihan ok tilava. Ollaan mietitty, että josko me vaihdetaan se tähän isoon terraan, jossa sitten asuu skorpioon, jota ei kyllä juuri näe, joka on erittäin ruuasta kieltäytynyt tässä. Eli sitten me voitaisiin ottaa pari näitä torakoita sit lisää, koska näitähän ei kannata olla tosi paljon, näitä koiraita, koska näähän on aika reviiritietoisia, että ne sitten ei toisiansa siinä pistele poskeen. Mutta. Ja tämä tässä on Devon Rex, rotuinen herraskissa, jolla on vähän rähmää silmissä. Hän on 16-vuotias Oliver. Anna tassu. Tassu. Anna tassu. Oli. Anna tassu. Mitä tuommoista syö? Tassu. Tassu. Ei, nyt ei ruveta sirkustelemaan. Oli, ei nyt halunnut antaa tassua. Ei sen aina tarvi, eikä se joka kerta herkkua saa. Mutta nyt mä pistän raidan takaisin tonne koloseensa ja tässä tää oli. Niin, ja vielä semmonen juttu, että jos tuntuu, että jollakulla teidän torakoilla on toinen toi tuntokarva vähän lyhkösempi kuin toinen, se ei haittaa yhtikäs mitään. Se on ehkä ollut vähän sen pienessä kärhämässä ja jotkut ihan nuoret jopa kasvattaa ne takaisin. Ja nyt tää haistaa, että ollaan menossa kotiin, niin alkoi muuten sitten toi tuntosarvishow tässä. Semmosta. Toivottavasti auttoi jotakuta. Moikka!